Hei, tervetuloa kuuntelemaan Ruutujakoa. Tämä on podcast sarjakuvasta. Meitä on täällä 2 sarjakuvan tekijää. Mä oon Pinja Merettoja. Ja mun kanssa täällä onkin tänään koiramuija, eli Jenni Varila. Hei vain! Eli tänään me siis mennään suoraan teosaiheeseen. Tämä on siis Storyhouse Egmontin kustantama 184-sivuinen ja pehmeäkantinen sarjakuva. Tunnistan. Joo, hyvä. Vauvan saamisesta koiraperheeseen. Tämä sun kirja tuli ulos tämän vuoden alussa, eli vuosi 2025 on nyt, eikä vain? Ja tämä on jatkoa sun aiemmalle teokselle Hullulle koiramuijalle, joka julkaistiin siis vuotta aiemmin. Jenni, hei, pitäisikö sun kertoa alkuun vähän tästä sun koiramaailmasta, kun näitä kirjojakin on jo 2? Mikäs tää sun koirajuttu oikein on? Eli tää eka osa, Hullu koiramuija, on mun omakohtainen sarjakuva koiran, eli mun tapauksessa sellaisen borsoin, Venäjän vinttikoiran hankkimisesta, sellaisella vähän surrealistisella twistillä. Ja sitten hahmojen naamat siinä esimerkiksi alkaa muuttua koiramaisiksi, mitä syvemmälle siinä mennään, siihen koirahulluuteen. Ihan sen puhtaan omakohtaisuuden lisäksi siinä on myös mun sellaisia oppeja koirakulttuurin isosta murroksesta tässä vuosikymmenen sisällä. Et mä olin lukenut 10 vuotta aikaisemmin jotain koiran koulutusoppaita, ja sitten kun vihdoin hankki 10 vuotta myöhemmin sen oman koiran, niin huomasin, että miten asiat on tosi paljon muuttunut. Koiria ei esimerkiksi nähdä tarpeellisiksi satuttaa koulutusmielessä enää. Wow. Ja ne nähdään vielä vahvemmin perheenjäseninä ja sen sellaista. Ja siinä sitten välillä jopa vähän paasaan sitä asiaa ehkä siinä ensimmäisessä teoksessa, mutta Musta ei tuntunut siltä. Okei, hyvä. Se oli mun semmoinen jatkuva pelko siinä. Musta tuntuu, että esikoiskirjassa on aina vähän sellainen, pitää kaikki saada sanottua siinä. Joo, tunnistan ton. Joo, koska se on ensimmäinen ja viimeinen kirja. Se on sun ainut mahdollisuus tulla näkyväksi maailmassa. Kyllä, ja kaikki pitää sisällyttää siihen, mitä vain sydämellä ikinä onkaan. Joo. Mutta eniten se mun eka kirja on sitä omaa vuoristorataa, mitä se koiran hankkiminen ja se pennunpito on. Siinä on sellaista jännää sosiaalista koreografiaa. Ei missään kerrota, että mitä koira hankitaan. Sellaista siinä puin. Ja olen saanut tosi kivaa palautetta, erityisesti muilta koiranomistajilta, että se teki ne koiraomistajuuden, vaikka ne tunnemyrskyt näkyväksi. Just niin. Ja sitten tässä kakkososassa on vielä aika paljon isompi elämänmuutos sitten edessä, kun vauva syntyy. Niin joo, panokset kovenee tässä koiramutsissa. Mukaan tulee itse asiassa myös toinen koira, ja lyhyen ajan sisällä mä oon sitten myös raskaana. Niin siinä oli teosaihetta kerrakseen. Siihen sitten liittyi kaikenlaista paniikkia, hormoneja, jotka saa mut sellaiseen itkuiseen suoritusmoodiin, mikä on ehkä samassa tilanteessa oleville kenties samaistuttavaa. Ja sitten vauvan saapuessa ihan sellaista puhdasta univajetta, mitä siihen liittyy, joka käy vähän ehkä psyykkeellekin. Ja sitten tietenkin se avaa sellaisen uuden rakkauden tason, että sitäkin ehkä yritän siinä näyttää. Mä en oikein löytänyt mitään sellaista vertaistukea, että miten koira ja vauva-arki yhdistetään silloin, kun mä pohdiskelin tätä mun teosaihetta. Ja oli vaan tyyliin otsikoita, että koira söi vauvan. Niin mä sitten tein sen vertaistuellisen kirjan itse. Joo. Ja Suomessa on 500 000 koiraperhettä. Ja kyllä varmaan aika monessa on vauvakin ollut tai on tulossa. Ja sitten vielä tähän koko koiramuija teemaan liittyen, kun siihen koiramuijuuteen liittyy sellaista ehkä noloutta, mitä mä haluan myös näillä duuneilla purkaa. Mä en tiedä, saat sä yhtään kiinni, mitä mä haen takaa. Ehkä sellainen Tarkoitat sellaista jotenkin hössötys koira ympärillä. Joo. Niin, koiramamma se hössöttää niiden elukoittensa perään. Niin mä haluaisin... Onko toi vähän samanlaista, mitä voisi ajatella pienten lasten äideistä? No siis varmasti. Tai joku... Että se on se maailma... Kissavanhemmat. Niin, että jotenkin että se eläin tai se lapsi on maailman napa. Ja siitä haluaa kertoa myös kaikille muille. Siis juuri näin. Musta tuntuu, että vauvan kanssa se on sosiaalisesti hyväksyttyä. Mutta sitten koiran kanssa... Niin sitten se tuntuu jotenkin nololta. Joo, ja se on vähän liikaa. Joo. Et mä halusin sitten olla suoraselkäisesti se nolokoiramuija ja vauhkota näistä koira-asioista.
koirat on esimerkiksi hemmetin älykkäitä ja sellaisia sopeutuvaisia. Se on niinku semmoinen melkein jopa kunnia, että ne liikkuu siinä sun elämässä mukana. Mm. No hei, voisitko kertoa vähän tämän kirjan tekoprosessista? No sitä eka osaa mä tein sellaisen reilu parisen vuotta, mutta nyt tämän tokan kirjan kohdalla mä rutistin sen 1 vuodessa valmiiksi. Se kässäri oli aika selkeä ja mä ymmärsin, että mun kannattaa luonnostella se koko kirja läpi ennen yhtään viimeisteltyä sivua. Tää oli mun tosi suuri semmoinen revolution sen ekan kirjan jälkeen. Joo. Ehkä mä en tämän syvemmälle mene siihen tekoprosessiin, kun olen käsitellyt tätä jo näissä meidän esimerkiksi työvaiheet jaksossa. Mutta tämän teko oli mun mielestä tosi meditatiivista, sit kun oli siinä puhtaaksi piirtovaiheessa. Joo. Mut siis hetkinen, siis sulla oli tämän sarjakuvan teon aikaan pari niitä ponin kokoista koiraa ja vauva ja sitten teit tämän vuodessa. Niin avaappa vähän, että miten tämä sarjakuva syntyi siis tuollaisten ruuhkavuosien keskellä. Tämä on siis suurilta osin tehty lapsen päiväunia aikaan. Tämä oli myös mun semmoinen ehkä henkireikä, mun semmoinen ihan oma juttu sen vauvakuplan sisällä. Kun mä olin saanut sen kirjan valmiiksi, niin kyllä mulla oli semmoinen maratonin jälkeinen olo. En ole kylläkin juossut maratonia, mutta... Mun mielestä tämä voisi hyvin verrata kyllä maratonin juoksuun. Sarjakuva skenessä. Joo, siis kyllä se oli sellainen... Kanskin koko ajan tiesi, että se loppuu jossain kohtaa. Joo. Siis jotkut ovat vaan jotenkin tosi nopeita ja tehokkaita ja pystyy jotenkin ottaa siitä ajasta kaiken irti. Ja sitten ollaan me tavalliset sarjakuvatekijäkuolevaiset. Siis kyllähän mä totta kai myös päätin sen stylin sillä tavalla, että se on tietyllä tavalla ekonomista tehdä. Et silloin, jos mä hoidan samaan aikaan lasta kotona, niin mun ei kannata valita sellaista tyyliä, missä on jotain tosi pikkutarkkaa. Joo, ja muutenkin, että se on ehkä että se on ehkä semmoista maailmasta, minkä sä tosiaan tunnet. Me ollaan ehkä puhuttu tästä aikaisemminkin. Niin, kyllä, totta. Kun tää on tosiaan omasta elämästä ammennettua. Kyllä, niin ei tarvitse tehdä sellaista researchia jokaisessa ruudussa. Just niin. Vaan just, että pystyy aika pitkällekin suunnittelemaan asioita ja vaan tekemään sen. Joo. Sen sijaan, että no piti jotain, että miten rattaat piirretään. Sellaisia opetella. Tai miten ne kantorepun hihmat pitää piirtää. Joo. Niin sellaista. Eli tässä siis tosiaan seurataan sun koira-arkea, sitä raskautta, synnytystä ja sitten miten teidän perhe ylipäänsä asettuu, kun vauva on mukana kaikissa noissa kuvioissa. Tämä on siis tosiaan jatko-osa, mutta toimii mun mielestä ihan täysin myös omana itsenäisenä teoksenaan. Eikö sä halua ajatella sitä niin? Joo. Tämä siis lähtee siitä, että esitellään ensin pariskunta, jolla on koira. Ja sitten siitä aika nopsaan lähdetään aika määrätietoisestikin hankkimaan sekä toista koiraa että vauvaa. Siis mun täytyy sanoa, että mua ei itseäni ihan niin täysillä kiinnostanut jokainen koirakäänne, niiden kanssa harrastaminen ja niiden erilaisten ongelmien ratkaisu ja koulutus esimerkiksi. Mutta mä oonkin enemmän tällainen kissamuija enkä koiramuija. Mutta sitten kun päästiin niihin synnytysasioihin, niin sitä alkoi kiinnostaa sitäkin enemmän. Mulle tämä oli siis oikeasti tosi mielenkiintoinen kurkistus siihen synnytyskokemukseen. Ja myös koko siihen hoitopolkuun. Niin totta, taas ollaan siellä sairaalassa niin ollaan. Ja nähdään, että miten ne jutut menee. Joo, samaten kun me oltiin puhuttu Takalo ja sitten toi Emilia Laatikaisen. Totta. Niin niissä oli kummassakin niin kiinnostavaa se siihen hoitopolkuun toi synnytysmaailma ja kaikki siihen liittyvä. Kaikkihan me ollaan nähty leffoissa esim. Että se menee yleensä aika lailla silleen, että okei, lapsivesi meni, sit ollaankin jo sairaalassa, vähän supistuksia ja sitten ponnistetaan ja sitten se lapsi onkin ulkona. Okei, oikeassa elämässähän se yleensä ei mene ihan noin, vaan se voi kestää just vaikka päiviä. Siis se voi olla mitä tahansa. Niin, mutta sitten tuossa sun kertomuksessa käydään läpi ne kaikki sinne meno ja kaikki eri kivunlievitysjutut ja jossain sen jonkun pallon päällä jumppaaminen ja sitten se on vielä esitetty jotenkin tosi viihdyttävällä tavalla. Niin sitten musta on ihan superkiinnostavaa. Mulla oli sellaiset omat muistiinpanot, mitkä mä olin synnytyksen jälkeen sille höyryissä kirjoittanut vaan sille ranskalaiset viivat, koska ne vaan unohtaa. Olen mäkin muita sarjakuvia lukenut aiheesta ja leffoista ei voi edes puhua ennen vastaa todellisuutta. Ja sitten Suomessa tehdään asiat tietyllä tavalla ja Jenkeissä toisella tavalla. Joo. Esimerkiksi mitä sä olet kuvannut sitä, miten synnytyksen jälkeistä arpikudosta hoidetaan hapolla.
Joo. Mäkään en ollut ikinä kuullut. Joo, enpä tiennyt. Ja vaan niin kuin siinä hoitopöydällä silleen, niin kuin sanotaan se sana. Sitten mä olin silleen, okei, irtaudun ruumiistani. Mutta noikin on kaikki niin kuin tosi tavallisia asioita. Okei, tässä on siis päähahmona sinä, Jenni, voiko sanoa näin? Kyllä voi. Joo, tällainen pitkälettinen naishahmo, jolla on koiramainen naama tässä kannessa. Sitten tässä on mukana vahvasti sun mies, mutta myös impulssihaamu ja hormonikeijut. Ja sitten toi sun hahmo muuttuu välillä sellaiseksi peikoksikin, kun tunteet ottaa vähän valtaa. Ne hormonikeijut nauratti mua tosi monessa kohtaa. Ne on siis sellaisia keltaisia keijuhahmoja, jotka heti raskausvaiheessa alkaa esittelee keskenään täysin ristiriitaisia vaatimuksia äitiydestä. Esimerkiksi mua nauratti, yksi huuteli siellä synnytystalkoista. Ja sitten ne keijut tulee aina kommentoimaan ja vaikuttamaan siihen raskaana olevan naisen elämään eri tavoin. Mun piti jollain tavalla ratkaista se, että miten niistä tunnekuohuista puhuisi silleen ei liian vakavasti. Kyllähän sitä äitihahmoa voi venyttää niin kuin tosi pitkällekin ja käyttää sitä niin kuin siinä ilmaisussa, mutta musta tuntuu, että ne keijut sitten ratkaisi mulla tosi monta ongelmaa, kun mä ne sinne laitoin. Mun mielestä se on tosi hyvä ratkaisu. Sinne saa niiden suuhun paljon asioita, että se ei tarvitse olla sellaista monologimaista tai että se tulee vaan niin kuin kaikki sen yhden ihmisen kautta. Ja impulssihaamo, niin kaikki, jotka tunnistavat itsessänsä ehkä jotain keskittymishäiriöpiirteitä, niin tuntuu, että se on niin kuin asunut mussa kyllä jo ennen raskauttakin hyvin kauan. Sitten yksi erittäin tärkeä hahmo on myös kissanainen, eli Pinja-täti, koska sähän siis rutistit muun muassa mun synnytyksen käyntiin. Joo, se oli kyllä ikimuistoinen halaus. Mut siis, se oli oikeasti muistaakseni liikennevaloissa, kun me oltiin käyty kahvilla. Sitten mä halasin sua ja sä olit silleen, ups, taisi tulla pissat housuun. Vai tuliko? Ja sitten sain kuulla myöhemmin, että okei, sieltä ne lapsivedet meni. Oli aikamoinen kunniaosoitus kyllä päästä hahmoksi tähän kirjaan. Mä kyllä pyysin sinulta luvan siihen. Sitten mä kysyin, että saanko mä piirtää sulle kissan korvat ja sanoit vaan, että saat tehdä ihan mitä haluat. Joo. Sisältöä mä nyt tossa jo vähän avasinkin, mutta mä sain tästä jonkun verran niinku palautettakin silloin työstövaiheessa, mutta se mun kerronta on aika sellaista tykitystä. Mutta en mä tiedä, sellaista mun pään sisällä on. Toi sarjakuva kanssa toimii silleen, että sitä voi lukea silleen sieltä täältä. Sitten mä myös tavoittelin sitä, että se on kaikesta huolimatta helppolukusta. Ja sitten mä tietty yritin tässä funtsia sen kuvituksen silleen niin kuin tosi luettavaksi. Tiedätkö, että voi ilman tekstiäkin ymmärtää, että mitä tapahtuu. Siis mä kompaan tuo täysin. Musta se on niin kuin nimenomaan tosi helppolukuinen, mikä ei kuitenkaan tarkoita sitä, ettei siinä olisi niin kuin paljon ajateltavaa tai niin kuin ihmeteltävää. Ja siis mun mielestä se oli myös tosi kiva, että sinne oli maltettu jättää myös sellaisia äänettömiä, eli niin kuin tekstittömiä sivuja ja aukeamia. No, musta ne toimi tosi hyvin. Joo, kiva kuulla. Ja ylipäätään se teksti on niin kuin riittävän silleen maltillisesti. Kyllä mä niin kuin tekijänä olen myös semmoinen, että mä niin kuin selitän asioita tekstillisesti myös jotenkin aivan liikaa. Mutta sitten mä vaan kävin sellaisia kierroksia, että mä katsoin, että mitkä kaikki tekstit mä voin poistaa. Tästä mä voin kiittää erityisesti ystäväni Marja Tikkaa, joka aina shout out. Sanoo aina, että kato mitä ei tarvitse sanoa, niin sit jätät sen vaan pois. Joo, siis mä teen ihan samalla tavalla. Ja mä luulen, että mä edelleenkään en ole siinä kauhean hyvä, että pitäisi jättää vielä paljon enemmän pois. Siis yksi mua kaikkein eniten lämmittäneistä kommenteista tästä kirjasta on, että en yleensä jaksa lukea sarjiksia, mutta tämän mä jaksoin lukea. Ihana. Sitten joku voisi ehkä sanoa, että raskaus- ja äitiyskirjoja ja niin kuin sarjakuvia äitiydestä on tarpeeksi, että eikö se tarina ole jo kerrottu. Mutta musta sen voi kertoa vielä vaikka 1000 kertaa uudestaan. Just sen takia, kun se on niin yksilöllinen kokemus. Ja mitä enemmän niitä kokemuksia on, niin jotenkin sitä lohdullisempaa se on. Koska niin kuin nähdään, että miten hallitsematon se koko juttu on. Joo, varmasti. Paljonkohan niistä Suomen talvisodasta on heitetty kirjoja? Ja kuka meistä on elänyt sen? Joo, mutta vaan toi niinku vanhemmuus ja äitiys ja raskaus, niin se on niin mieletön ihmisen peruspilareita ravisuttava juttu. Raskaus ja vanhemmuus se on täynnä väsymystä, epävarmuutta, mutta sitten myös sitä sellaista hurjaa rakkautta. Ja sitten siihen koiranomistajuuteen, eläinrakkauteen liittyy vähän näitä samoja aiheita, niin se oli silleen kiinnostava yhdistää. Mutta sitten tuohon synnytykseen ja raskauteen, niin sit sen jälkeen oma keho tuntuu tosi vieraalle sen jälkeen.
Mulle se synnytys ei ollut ehkä silleen helppo, mutta oli se niin kuin upea se koko myrsky, mitä siihen liittyy. Ja siis sitä voi niin kuin yrittää just loputtomiin selittää ja spekuloida ja opiskella. Mutta vasta kun sen raskauden ja vanhemmuuden kokee, niin sit hiffaa, että okei, että en mä ajatellut, että se näin menee. Että se vauva on myös sellainen, että se aina yllättää joka käänteessä. Joo. Se ei niin kuin mene minkään silleen opaskirjan mukaan. Ja se valvottaa, mutta sitten yön synkimpinä hetkinä se alkaakin kikattaa ekaa kertaa sellaisella enkelin äänellä. Ja sitten se on niin kuin sillä kuitattu se koko kärsimys. Mikä on ihan crazy, mutta se vaan menee silleen. Joo. No, kun sä oot puhunut monta kertaa noista muista äitiyssarjakuvista, niin haluaisitko suositella jotain muita? Siis samana vuonna, kun tuli tää mun koiramutsi, niin tuli, nyt kun muistaisin hänen nimensä ulkoa, mutta siis Sinkkumutsi. Aivan ihana sarjakuva. Mulla on myös täällä suosituksissa sarjakuva, mitä en ole lukenut, mutta mä haluan silti suositella sitä Cry When the Baby Cries. Ja se on se Barney Coatin sarjakuva. Sitten tämmönen, voisi sanoa jopa klassikkoteos, niin Katja Tukiaisen Rusina. Se on melkein pakko sanoa tässä ääneen. Joo, sen mäkin jopa olen lukenut. Joo, siis sehän on tullut jo aikoja sitten. Joo, onko se 2000-luvun alusta? Joo, musta tuntuu, että se niinku on myös sellainen, niinku kans viitottanut silleen, että miten omakohtaista sarjakuvaa erityisesti tästä aiheesta voi tehdä. Että sehän on tosi semmoinen luonnosmainen, päiväkirjamainen, tosi ajaton. Hei, puhutaanpa seuraavaksi vähän tuosta sun tyylistä. Alright. Tässä on siis mustat viivat ja sitten tää on väritetty diginä. Tai onhan ne viivatkin siis käsittääkseni tehty diginä, mutta niistä ei ehkä sille heti osaisi sanoa, että on ne käsin tehty vai koneella. Mutta tuossa värityksessä on vähän sellainen viba, että sitä ei ehkä saisi muuten tehtyä. Siinä on siis käytetty sellaisia tasaisia väripintoja ja varjoja, ja sitten niissä on taustoissa aika paljon sellaista rouheat pintaa. Miksi sitä voisi kutsua? Joo, se on just noin. Toi on hyvä kuvaus siitä. Tää on visuaaliselta tyyliltään tosiaan kepeä. Mun viiva on näissä koiramuojasarjiksissa sellaista karikatyyrimäistä. Ja hahmojen raajat venyy ja paukkuu. Vielä enemmän tässä mutsissa kuin mitä siinä aikaisemmassa. Mun piti antaa itselleni vähän kuin niinku lupa, että mä saan olla näin viitteellinen ja kuvituksellinen. Kun mä oon piirtäjänä lähtökohtaisesti sellainen, joka tykkää tehdä aika paljon yksityiskohtia. Mutta nämä kirjat ei olisi vieläkään valmiita. Musta tuntuu, että tässä on löytynyt sellaista jotain niin kuin rennompaa otetta. Joo, siis mä muistin, tässä pikkuhiljaa nyt tämän, niin kuin, näiden kahden aikana. Joo, siis mä muistan, kun mä aloitin sen ekan, ja kun en ollut siis tehnyt sarjakuvaa niin kuin tuollaista pitkää aikaisemmin, ja ylipäänsä en ole kuvittajakaan, niin siis mä aloitin sillä, että mä piirsin tosi paljon hahmoja niin kuin ihan valokuvista. Koska niin kuin mä olin silleen, että mä en muuten saa tätä jotenkin Pandoran lipasta auki. Ja sitten mä vaan jossain kohtaa huomasin, että nyt mä en tarvikaan enää niitä valokuvia. Se on ihana tunne. Mä oon myös käynyt ton läpi. Okei, niin just. Tai mä oon pyytänyt niin kuin lukemattomat kerrat jotain mun samassa tilassa ollutta ihmistä ottaa vaikka musta kuvan jossain asennossa. Tai jostain käsistä tai jostain. Joo. Ja sitten jossain vaiheessa, kun sitä enää niin kuin tarvii, niin se on ihanaa. Se on ihanaa. Se välittyy nyt vielä enemmän tästä kakkososassa. Kiva. Sitten se karikatyyrimäisyys tasapainottaa näitä tällaisia isoja aiheita, kuten vaikka lapsen saantia ja sitten siihen liittyviä pelkoja. Samaan aikaan, kun mä olin raskaana, niin Ukrainan sota alkoi. Ja sekin kauhu pilkahtelee tässä kirjassa. Joo. Mä tosi paljon silloin mietin sitä, että laitaks mä sitä tuohon ollenkaan. Se on myös niin kuin ajankuva. Musta se sopi siihen tosi hyvin. Se ei tuntunut mitenkään päällä liimatulta tai mitenkään, vaan se vaan kertoi siitä ajasta, missä sä elit. Sitten tässä kirjassa on siellä täällä sellaisia mua erityisesti riemastuttavia visuaalisia ratkaisuja, missä mennään vähän sellaiselle niin kuin metafora- tai symbolitasolle. Mä näen niiden menevän tosi paljon just sille niin kuin kuvitustontille. Tai siis, ei nyt ole mitään tontteja. Mä näen sekä kuvituksen että sarjakuvan vahvasti visuaalisena tarinankerronnan muotoina. Kuten kuvitukseen pitää usein saada niin kuin, sillä yhteen kuvaan ladattua tosi paljon merkityksiä. Niin tässä on jotenkin paikotella just sitä samaa. Ihana kuulla tuo kuvittajalta. Mä kätken ton sydämeen ja tutkiskelen sitä tämän jälkeen. Niin, mutta siis mitä mä tarkoitan sille, että
Ettei vaan jotenkin näytetä silleen ruudulta, että mitä tapahtuu, vaan että samaan kuvaan on sisällytetty enemmän viestejä. Vaikka niin kuin, miltä se tuntuu, mitä se tarkoittaa tai mitä siitä seuraa. Esimerkiksi vaikka tällainen kohta, missä käyt sen uuden pennun kanssa eläinlääkärissä. Se eläinlääkäri vaan toteaa siellä, että joo, kaikki kunnossa, ja se on sitten 400 €. Niin sä oot piirtänyt itsesi silleen, että sun oma vartalo on siinä kohtaa sellainen tyhjä lompakko, ja sieltä lehahtaa joku koi ulos. Tollaiset jutut on jotenkin ihan niinku helmiä siinä. Tai sitten mitä sä oot kuvannut, kun vauva on syntynyt, ja se valvottaa sua koko yön silleen, että sun pitää mennä 5000 kertaa syöttää sitä yöllä, niin sit sä oot sellainen Skeletor-hahmo. Mä rakastan tollaisia just surrealistisia elementtejä muiden töissä. Ja mä halusin sit itse kanssa niin löytää mun oman tavan käyttää sitä tässä. Että vaikka miten se hahmo kasvaa kokoa sen tunnetilan mukana. Tai muuttuu just innostuksesta sellaiseksi makaronipötköksi tai vaikka nälkäiseksi ahmiakäärmeeksi. Joo. Mites, kun tää sarja kuvaa siis pitkälti sun omasta elämästä, niin oliko sun helppo tunnistaa, että missä kulkee se raja, että mitä sä haluat jakaa, tai mikä on jotenkin liikaa, tai jotenkin liian henkilökohtaista? Onhan siinä niin kuin tosi paljon liioittelua ja absurdiutta tosi tietoisesti vähän niin kuin sekoittamassa, mihin mä oon käyttänyt mun oman elämän elementtejä. Mutta kyllä se tulee niin sellaisen suodattimen lävitteen kuitenkin. Sitten kanssa se, että oikea elämä ei ole kovin loogista, kun sarjakuva haluaa sellaista struktuuria. Ihan vaan se niin kaikki semmoinen tarinankerronnallinen tilpehööri, mitä sinne joutuu laittaa, niin sitten se, se tekee sellaisen sopivan mikstuuran siitä koko jutusta. Että se ei tunnu niin silleen, että... Se on päiväkirjasta. Just niin. Joo. Ja sitten tietenkin mä haluan varjella meidän perheen yksityisyyttä. No mieheltä on kysytty lupa, mutta vauvalta ei oikein voi vielä. Nämä on vähän tällaisia vanhemmuuden riskivalintoja. Tämä on kaikki rakkaudella tehtyä. Niin. Plus, että tässä on kuitenkin kyseessä vielä vauva, eikä edes niin kuin pieni lapsi. Joo. Niin. Ja suurimmaksi osaksi hän on vielä sikiö. Niin. Ja eikö sikiölle ei ole oikeuksia, vai miten se menee? Vai miten se, missä maassa se nyt menikään? Millä lailla? Shit, ei mennä sinne, äkkiä pois sieltä. Sitten vielä tuohon oman elämän kääntämiseen sarjakuvaksi, että se vertaistuki tulee mun mielestä just siitä aiteudesta, arjen havainnoinnista. Että jos meillä koti oli ihan hirveä läävä, kun oli vielä nuoret koirat siellä sekoilee, joka ei ollut ihan vielä sisäsiistejä, ja sitten oli tämä vastasyntynyt, niin kyllä se paine silti oli, että pitäisi olla joku somekoti. Sehän on ihan niin kuin älytön ajatus. Mutta sitten se vaan vielä ne hormonit tuo sellaisen niin kuin ekstra jotenkin leijerin siihen, vaikka mua ei niin kuin normaalisti sille edes kiinnostaisi se asia, mutta sitten se jotenkin niin kuin tuntuu kauhean tärkeältä. Mä en tiedä niin kuin kokeeko muut sitä samalla tavalla, mutta kyllä mulla oli ihme semmoinen kiiltokuvavaatimus, että niin kuin äitiyden pitää näyttää tietynlaiselta. Ja sekin on niin kuin yksi teema, mitä mä yritän tuossa käsitellä. Totta. Että silleen, että mä olin just niin kuin ollut jossain verisenä synnytysvuoteella. Mutta sitten pitää niinku jynssää joku oma kylppäri puhtaaksi. Ettei vaan näy, että siellä on niinku eletty, just niin. Right. Ekas osassa mä taisin vähän jotain neuvoa, vaikka yritin, että mä en neuvoisi mitään niinku koiriin liittyvää. Mutta tässä raskauden ja vauvan suhteen, niin mä en mun mielestä neuvo yhtään mitään. Ei siinä vaan voi neuvoa. Voi vaan näyttää, että näin mulla meni. Ja sitten joku saa siitä lohtua toivon mukaan. Hei, mä haluan mainita tästä pari mulle sellaista mieleenpainunutta kohtaa. Hauskaa. Tässä aika alussa on kuva, missä pohdit sitä lapsen hankintaa. Tässä tekstissä sanotaan, että lähestyn tiettyä ikää. Ja sitten siinä kuvassa näytetään siinä etualalla kaikkea sellaista vihreätä, kukkia ja nurtsia. Ja sitten siinä keskellä on sellainen raja, jonka päällä on 35V synttärikakku. Ja sitten sen rajan toisella puolella on vaan autiomaata ja luurankoa. Niin sanon vaan, että kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Niin ensin sitä niin kuin meitä opetetaan varomaan raskautta joka käänteessä. Sitten sen jälkeen toitotetaan sitä, että miten on aivan täysin mahdottomuus kohta raskautua. Joo. Sitten toinen musta tosi hieno kohtaus oli sellainen, missä sä oot jo raskaana. Ja sitten ne hormonit selvästi alkaa toimia silleen itsesuojelutarkoituksessa. Mä näin tulkitsin. Tai sen niin kuin vauvan suojelu, tai miten se nyt onkaan. Et siinä ne teidän isot koirat muuttuu sellaisiksi syöksyhampaisiksi monstereiksi. Vähän silleen esimerkiksi niin villisikamaisiksi.
Ja sit sä muutut sellaiseksi vihaseksi peikoksi. Sit sä alat pikkuhiljaa vasta muuttuu ihmiseksi, kun se tilanne on jotenkin tasaantunut. Siis toi oli niin outo vaihe sitä raskautta. Normaalisti mulla on ok sängyssä makaa silleen, että tiedätkö, koira sandwichinä, että mulla on kummatkin koirat kummallakin puolella. Sitten yhtäkkiä ne vaan tuntui vastenmielisiltä ja jotenkin niin kuin vierailta. Ja meidän vanha kollega Pipa, mä laitoin sille, että mikä tää on tää juttu. Sitten se olisi, että joo, että mäkään ei voinut sietää mun koiria niin kuin tietyssä vaiheessa raskautta ja että se menee ohi. Okei. Mikä oli ihan helvetin helpottavaa, koska se oli ihan tosi villi fiilis. Että mä tunsin inhoa niitä koiria kohtaan, Joo. jotka mä oon niin kuin suurella intohimolla itselleni hankkinut. Joo. Olisiko se ollut ehkä sit joku kuukauden, niin kuin mikä sitten tässä kirjassa on vaan muutama sivu. Mutta niin et se oli ihan niin kuin todellinen juttu. Mä en niin kuin halunnut niitä mun lähelleni. Tulkitsit sä sen siis niin, että ne on jotenkin uhka? Joo, mä kuvasin ne sellaisiksi niin kuin villisijoiksi. Mutta ne ei ollut mun mielestä pelottavia, vaan ällöttäviä. Ne niin kuin haisi jotenkin väärältä. Joo. Mä kato kettiöpsykologina, niin tulkitsin sen heti niin, että ahaa, ne on ollut nyt uhka lapsille. Niin, en mä voi oikein tietää, mutta mä vaan muistan sen sellaisen niin kuin kuvotuksen, mikä siihen liittyy. Joo. Tuntemattomat ovat raskaushormonien tiet. No todella, joo. Että musta se peikko kanssa, niin kuin, se on aivan todella tosi tunne. Muuttuu sellaiseksi aivan niin kuin vieraaksi myös itsellensä. Sitten munkin on jotain omia lemppareita. Alright. Kerro. Nämä on tosi tietenkin henkilökohtaisia. No shit. Mutta siinä on semmoinen sivu, missä mä tajun olevani raskaana. Mä oon punaisessa aamutakissa, keitän kahvia ja se on aika semmoinen staattinen ruuturuudulta, miten aamukahvi valmistuu. Ja sitten se kahvi haiseekin yököttävälle. Siinä tulee semmoinen, ei nyt myrkkypilvi, mutta semmoinen pilvi. Niin, ja sitten siinä kohtaa sä tiedät sen takia, että sä oot raskaana, eikö vaan? Kyllä. Ja siis mietin kanssa sitä tosi paljon. Mä niinku sivuutan sen raskautumisen täysin. Se, että ihminen tulee raskaaksi, niin se ei ole yksinkertaista. Ja siitä saisi 13 sarjakuvaa lisää. Mutta mä en nyt halunnut ottaa sitä tässä pääteemaksi. Niin siksi se on näin. Mutta nyt sä tajusit jo toisen kohdalla, että okei, sun ei tarvitse kertoa tässä kirjassa ihan kaikkea itsestäsi ja maailmasta. Totta. Sitten ne kaikki sivut, missä on sikiö ja ne hormonit, niin ne oli kivoja piirtää. Ne oli just sellaisia, että sai jotenkin silleen sydänveren päästää siihen ulos. Tämäkin juttu. Ja sitten se ihana vauva siinä. Joo. Ja sitten tietty se, missä se vauva on syntynyt. Niin, se. Mulla tuli vähän morkkis siitäkin sivusta, että niinku, osoitaks mä siinä mun rakkauteni tarpeeksi. Siinä mä aloin katsoa jotenkin muiden tällaisia synnytyssivuja, niin siellä on niinku aukeama tolkulla silleen vuodatetaan sitä rakkautta sitä lasta kohtaan. Musta se kuulostaa hyvältä ratkaisulta, että sä et tee sitä. Mutta kyllä vauva oli tosi haluttu ja ihana. Ja mun mielestä se on jotenkin niinku sisäänkirjoitettu jo tähän, että lapsi on kyllä haluttu ja sitä rakastetaan erittäin paljon. Ilman sanoja. Niin. Sitten ne lopun kaikki kollaasit, millaista se arki oikeasti on vauva ja koirien kanssa. Että koira meinaa istua vauvan päälle tai vauvaa koirien kimpus ja sitten ne jotenkin solahtaa kuitenkin sellaiseksi yhdeksi laumaksi. Niin siinä musta tuntuu, että mä pääsin niinku vauhtiin siinä mun kerronnassa. Et tuntuu, että niitä olisi voinut sillä rummuttaa ikuisesti. Hei, mulla on sitten vähän tällaisia niinku täsmäkysymyksiä myös muutama. Okei. Haluatko kertoa, miten sä sait tälle kustantajan? Mä lähetin silloin mun ekaa kirjaa tosi moneenkin paikkaan. Odotin kiltisti sen joku 8 kuukautta, mitä niillä menee vastaan. Et kiitos, mut ei kiitos. Paitsi sitten Pauli Kallio itse asiassa oli tosi kiva. Että se vastasi sille ihan niinku personoidusti ja tosi nopeasti. Mun mielestä niin yli viikon sisään. Että tää ei nyt istu meille, mutta toivottavasti joku kustantaa. Sehän on aina tälleen tekijänä kiva kuulla. Joo, ja Pauli Kallio on siis Toimi Huom Suuresta Purpitsasta. Joo. Ja sitten Egmont tarttui tähän. Ja Jouko Ruokosenmäki on mulla tässä ollut kustannustoimittajana. Ja se vastasi mulle aika nopeastikin silloin. Ja sitten se niiden tiimi jotenkin oli tosi passeli. Ylipäänsä se niiden niinku tekemisen meininki. Ja tämän kakkososan mä taisin pitchata Joukolle Tampere Kupliis sen ekan kirjan signeerauksessa. No niin. Ja kyllä mä jossain kohtaa voisin tehdä vielä 3. tästä aiheesta. Joo. On kyllä sillä konsepti sille. No, mikä tämän teoksen kohderyhmä muuten on? Egmontin mielestä tämä on lastenkirja. Tämä on esimerkiksi markkinoitu Hevoshullussa. Okei. Ihan itse taitoin sinne mainoksen. Mikä oli kyllä upeata, koska siis Lena Furberg
tämä sarjakuvataiteilija, joka tekee siis Heppa-sarjiksi, on mun tosi iso idoli ollut kautta aikain. Joo. Mutta itse mä näen tämän mun teoksen toisille äideille ja perheille ja koiraperheille suunnattuna. Joo. Mutta kyllä mä halusin, että mun ei tarvitse hävetä, jos mun lapsi joskus lukee tämän, että täällä ei esimerkiksi kiroilla. Ja siis kyllähän mua jo lapsena itteeni kiinnosti vauvat ja koirat, että kyllä tätä saa nuoremmatkin lukea. Joo, okei. Mä niin kuin itse näin tämän aikuisten sarjakuvana, mutta mielenkiintoista. Mä myös itse vähän markkinoin tätä kontaktoimalla jotain sometyyppejä. Mä oon tosi iloinen, että esimerkiksi koirasomevaikuttaja, tällainen Jenna Lehtonen esimerkiksi postasi tämän. Ja sitten sitä aikaisempaa kirjaa, niin sen postasi sellainen kuin Topi the Dog. Niillä on tosi paljon seuraajia. Okay. Se lämmitti mua tosi paljon. Ja sitten tällainen Jenni Kettusalo, kuvittaja, niin otti sen kirjan vastaan ja sekin tuntui tosi kivalta. Joo. Mä tosi silleen täsmätargetoin. Just silleen niin kuin itse kysyin, että kiinnostaisiko sua ottaa tämä mun kirja vastaan. Eli just tällaisia niin kuin eläin-somevaikuttajia. Joo. Tai perhevaikuttajia. Tai perhevaikuttajia. Pitäisikö me käydä vielä vähän siellä Graphic Cornerissa, joka nyt on ollut meillä tapana. Millainen prosessi tämä kannenteko oli? Haluatko kertoa? Pitikö sun esimerkiksi niin kuin ehdottaa useita kansivaihtoehtoja? Tämä kansi oli ihan tosi suoraviivasta. Eka ehdotus meni läpi. Tämä Leipis-fontti on tällainen tosi niin kuin helppolukuinen ja simppeli, tämmöinen tikkukirjafontti. Ja sitten tässä on 2 tällaista muuta tehostefonttia, mitä käytetään aika harvakseltaan lähinnä otsikoissa, eikö vaan? Joo. Mä halusin siihen sellaisen kepeän ja ei liian sellaisen niin kuin design-fiiliksen. Ja musta tää puhuu sitä niin kuin hyvin. Ja toi oli tosi luettava kuplissa toi, mitä nyt siihen valitsin. Joo, niin on. Vauvan saanti on villiä. Loppujen lopuksi enemmän mä itse jouduin opettelemaan uutta arkea kuin miettimään, että miten koirat esimerkiksi sopeutuu. Ne tuntuu olevan tosi mukautuvaisia sen niin kuin pakon edessä, eihän niillä ollut niin kuin vaihtoehtoja. Ja vauva on koirien mielestä tietenkin mahtava tyyppi, kun se esimerkiksi tiputtaa ruokaa koko ajan. Mitä vielä tähän koiramuijuuteen tulee, niin mä kannustan jokaista olemaan oman elämänsä hullu koiramuija ja mutsi. Ne karvaiset ystävät on sen kaiken hössytyksen ansainnut. Hei, kuulkaas! Tää oli meiltä nyt tällä erää vikajakso. Katsotaan syssymmällä sit uusilla aiheilla, koska välillä pitää kans keskittyä muihin juttuihin, kuten savitöihin ja sarjakuvan piirtämiseen ja muiden kirjojen tekoon. Hei, kiitos ihan super paljon kaikille, jotka olette siellä linjoilla. Meidän jaksothan ei vanhene, et kertokaa meistä teidän kavereille ja kaverin kavereille. Seuratkaa meitä somessa, @ruutujako. Ja aivan ihanaa kesää kaikille. Hyvää kesää. Lukekaa sarjakuvaa ja kuullaan taas pian. Näin tehdään. Moi! Moi!